Böö ja tervetuloa Citroen EC3 kyytiin. Tätä me käytiin siellä Itävallassa kokeilemassa jo ajat sitten ja nyt on sitten vihdoinkin tullut se aika, että päästään täällä kotimaan kamaralla kokeilemaan kyseistä Suomen halvinta sähköautoa ja heti alkaa piipitys häiritse. Otetaan ylinopeusvaroitin pois. Ja silloin Itävallassa ja yleensä näissä ulkomaan koeajoissa, niin missähän pääsee fiilistelemään sitä ajotuntumaa ja tiloja ja ulkonäköä ja sellaista. Mutta ne sähköauto-ominaisuudet jää vähän vähemmälle. Totta kai siinä kulutusta näkee. Lataustehoja ei yleensäkään pääse, eikä latausta kokeilemaan ollenkaan. Ja varsinkaan pikalatausta ei koskaan. Oikeastaan se onkin nyt sitten paljastunut tämän auton heikoksi lenkiksi. Tässä on kyllä paljon hyvää, mutta voi että meinas kyllä käpy palaa monta kertaa tuossa pikalatturilla, mutta palataan siihen myöhemmin. Beni latausasema osaa kuormanhallinnan ja aurinkopaneelit. Katso lisää scanoffice.fi. Huolehdittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi kautta Keski-Suomi. Parempaa sähköä? Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY, uusiutuva lataus. Lähdetään taas perinteisesti ulkonäöstä liikkeelle. Ja mä ajoin tuolla yhden kaupan pihassa Ford B-Maxin viereen, niin nämä oli kyllä voi sanoa, että kaksi marjaa. Eli tää on B-segmentin vähän tila-auto tai vähän SUVi. On tässä aika suuri maavara ja tää on aika korkea pystyperä, mikä on tietysti hyvä tilan käytön kannalta. Aika korkea keula. Että semmonen ei nyt mitenkään voi välttämättä mieltää ihan pikkuautoksi tätä. Että kyllähän tää tässä B-segmentissä niin kuitenkin on ihan isommasta päästä. Että ehkä se Hyundai Inster on pituussuunnassa reilusti tilavampi, mutta sitten taas leveyssuunnassa tää ei tunnu ahdistavan. Ei mun olkapää ole lähelläkään B-pilaria, että tässä on sellaista väljyyttä kyllä täällä etupenkillä sitten enemmän. Mutta niin ulkonäöstä, tämähän on nyt tätä uutta Citroenin keulailmettä, eikä tossa ulkonäössä nyt varsinaisesti mitään kovin mainittavaa ole. Mun mielestä on hyvä suuntaus tää, että aika monessa pienessäkin autossa on nykyään noin seikkailumuovit tuossa pyörän kaaressa, niin sitten ei tarvitse jännittää, että alkaako ne maalit kuoriutumaan siitä muutaman vuoden päästä, kun kivet hakkaa niitä. Olen iloinen, että tässäkin sellaiset kunnolliset seikkailumuovit on. Peilit on ihan hyvät, on näkyvyyttä sivusuunnassa hyvin. Ovenkahvat on perinteiset, mikä on periaatteessa ihan jees, mutta joku siinä vähän mättää, että sitä kahvaa pitää vetää tosi vaakasuorassa. Jos sit vetää vähänkin yläviistoa, niin silloin se kanittaa ja tuntuu, että ei tää oikein toimi tai aukea tää kahva kunnolla. Eli sit pitää vetää tosi vaakasuunnassa. En tiedä, onko tää nyt sit sitä, että viimeinenkin euro pitää tai sentti säästää sitten joka osassa, niin ehkä siinä sitten jotain laatueroja on. Jos vertaa sitten vaikka vastaaviin Polestarin kahvoihin, niin ei se tunnu ollenkaan niin grantulle sen vetosuunnan suhteen. Ja valojakin pääsin tuossa pikkusen kokeilemaan ja lähivalot on tosi hyvät. Tää on nyt tää U-verustelu, eli tää on ihan karvalakki. Tässä ei ole mitään lisävarusteita, ei edes mitään väriä otettu tähän. Voi sanoa melkein, että ainut varuste olet sinä itse, niin kuin nimikin sanoo. No sit siinä Maxissa löytyy sitten vähän enemmän sitä varustetta, muun muassa penkin lämmitykset, mitä tästä ei löydy. Ja radio. Mutta palataan niihin myöhemmin. Eli ulkonäöstä voisi sanoa kyllä, että ei tää pölmän näköinen ollenkaan ole. Ja tilankäytön kannalta ihan fiksu auto kyllä. Että tilojen suhteen tää varmaan käy aika monelle. Ja ulkonäössä ei ole varsinaisesti mitään ärsyttävää. No sitten kun tullaan tänne sisälle, niin täällähän on etupenkillä kohtuullisen askeettinen meininki jo ihan siitäkin syystä, että tästä keskeltä puuttuu se nykyautoille tyypillinen keskinäyttö ja tässä on vaan puhelinteline tässä keskinäytön tilalla. Lämmityslaitteen säätimet on ihan tuollaiset manuaaliset, ei mitään automatiikkaa. Mä en ole nähnyt tätä kyllä minään ongelmana, että mä kyllä ja vielä pyöritettävät manuaaliset nappulat, niin mun mielestä nämä on kyllä vaan, nämä pyöritettävät nappulat on vaan niin hyvät. Toivoisin, että nämä yleistys vähän muihinkin merkkeihin. En mä nyt siltä sano, että ettenkö mä tykkäisi automaatista, mutta näin ihan pärjää, ei ole mitään ongelmaa ollut manuaalisen lämmityslaitteen kanssa. Ja ohjauspyörästä löytyy sitten puhelimen ohjaus, volumesäädöt siis
ja sitten vasemmat puolet löytyy vakionopeussäädin. Eli vakkari löytyy, mutta se ei ole adaptiivinen. Eli se sitten ajaa toisen perään, jos et ole pysy hereillä. Ja kuskille löytyy sitten näyttö tuolta aika kaukaa tuosta tuulilasin alareunasta. Se on vielä peilin kautta heijastettu. Tietysti, että saadaan se tuohon aika ylös ja tuulilasin ihan alareunaan. Niin se on mun mielestä ihan hyvä. Ainut vaan, että informaatio on kyllä tosi kitsaasti. Tässä on yksi painike, jolla voi ohjata. Siitä näkee noin 2 trippimittaria, ekomittarin kokonaisajomäärän ja tämänhetkisen jäljellä olevan toimintamatkan. Niin siinä on kaikki, mitä niinku kuljettaja voi tuosta valita, ainakin nyt näillä ohjaimilla. Et sieltä löytyy akun varaustila, nopeusmittari, ylinopeus tai nopeusrajoitusnäyttö ja sitten tietysti ajosuunta ja sitten nämä trippimittari tai jäljellä oleva toimintamatka. Eli hyvin askeettisesta käyttöliittymästä on kyse. Nyt se vähän herjailee, että akun varaustila on alhainen, koska on 24% varaustilaa jäljellä. Ja aika muovinenhan tää on, kovaa muovia löytyy vähän niin kuin joka puolelta ja kiiltävää muovia keskikonsolista. Kuitenkin tää niin kuin design on mun mielestä ihan tämmönen tuore, eikä tää nyt sillä lailla tunnu vanhalta. Oikeastaan toi käyttöliittymän ainut painike on sitten tää Bluetooth-liitäntä kautta kotinäppäin, jolla nyt sit saa yhteyden tähän sun puhelimeen, joka laitetaan tähän telineeseen. Ja puhelintelineestä täytyy sanoa, että tää on kyllä ihan niinku yksi parhaista puhelintelineistä, mitä missään sähköautossa on tullut vastaan. Sieltä missähän on myöskin laitettu tohon puhelinteline tähän hyvin framille, koska sielläkin osa toiminnoista tulee sen puhelimen kautta. Mutta tässä on hyvä tämä, että tämän pystyy kääntämään pysty- ja vaaka-asentoon ihan yhdellä käden heilautuksella ja tämä on sitten monesti hyvä juttu. Mutta siis ei ole mitään radioa. Jos sä haluat kuunnella radio, niin sitten nettiradio. Mä oon kuunnellut nyt Spotifyta. Toimii ihan hyvin tämä integrointi kyllä. Bluetooth on toiminut moitteetta heti sen ekan liittämisen jälkeen. Ja sitten tästä voi ohjata volumea ja valita seuraavan biisin tai mitä nyt sitten kuunteleekaan. Et mä nyt ehkä vähän itse jännitin radion puuttumista, mutta ei se nyt niin suuri ongelma ole sitten kuitenkaan ollut. Totta kai se puhelin pitää sitten joka kerta kaivaa sieltä taskusta ja laittaa tuohon telineeseen. Siitä tulee vähän sellaista lisäsäätöä. Eihän sitä pakko olisi kaivaa, mutta kuitenkin, että saa sen haluaman lähteen sieltä puhelimesta soimaan, niin se sitten vähän aina vie sitä aikaa. Käyttöliittymät ja infotainmentit on nyt tässä autossa käyty tosi nopeasti läpi, että hyvin askeettiset ja perinteiset. Täältä löytyy vilkkuviiksi ja sitten löytyy pyyhkiäviiksi. Ajosuunta valitaan tällä geneerisellä Stellantis-nypykällä tässä keskikonsolissa. Eli ei mitään yllättävää kyllä täällä. Ja sitten hyvä juttu myöskin, täältä löytyy ylinopeusvarottimelle painike. Ja myös tolle kaistavahdille, niitä kun painaa tosta pitkään, niin ne saa pois hyvinkin nopeasti. Aika tosi ärsyttävä se ääni kyllä on, että mielellään sen sitten ottaakin pois, jos se alkaa piippailemaan. Sitten en tiedä oliko joku bugi vai mikä, mutta tuossa 2 kertaa teki sellaisen, että kun mulle tuli puhelu, niin täällä alkoi joku hälytys huutaa kuin hinaa ja ihan hirveätä piipitystä koko ajan. Ja heti kun se puhelu loppui, niin se loppui myöskin se piipitys. Sitten kun mä soitin tälle henkilölle, sitten sit piipitystä ei tullut. Et se tuli vaan silloin, kun se puhelu tuli mulle päin. En tiedä, onko bugi vai oliko joku varoitus, jota en nyt vaan ymmärrä. Ohjekirjaakaan en ole kyllä kauheasti tutkinut, eikä se kovin paksu läpyskä olekaan. Tai siis olen tutkinut näiden latausjuttujen takia, koitin hyvinkin kuumeisesti tutkia. Mutta palataan niihin kohta. Ja takapenkki on kyllä suhteellisen pienet polvitilat, että kyllä meikäläisen taakse meikäläisen mahtuminen on vähän heikkoa ja tietysti sitten jos olisi vähän lyhyemmät koivet, niin se voisi olla parempi. Ja täällä etupenkilläkin, niin penkistä siis puuttuu korkeussäätö ihan kokonaan. Tässä ei ole minkäänlaista korkeussäätöä, ei takareunan eikä etureunan, että pystyy liuuttelemaan pituussuunnassa ja sitten selkänojaa säätää kulmaa, mutta siinä ne sitten onkin. Siis ihan kohtuullisen hyvä penkki. Onhan tää tosi lyhyt tää istuinosa ja mulle vähän taas tää etureuna alhaalla, mutta varmaan monelle tää on aika sopiva kuitenkin näilläkin asetuksilla. Ehkä niinku tässä ergonomiassa niinku jää eniten kaipaamaan sitä, että olisi tää kyynärnoja tai joku keskikonsoli, että
oikealle kädelle ei pidemmässä reissussa sitten oikein löydy sellaista luonnollista paikkaa. Vasemmalla kädellä on kyllä ihan hyvä paikka täällä ovessa, mutta ja ohjauspyörä myöskin jää pikkusen niinku kauas, että se saisi tulla vielä muutaman sentin lähemmäs. Et siinä nyt niinku ehkä nämä sisätilojen ergonomiset jutut sitten. Ja takakonttia on reilu 300 litraa. Ihan hyvän kokoinen kuitenkin toi tavaratila. Aika syvähän se on, että nostokorkeus on aika suuri. Ja sitten toi takapenkin selkänoja, niin se kaatuu vain yhdessä osassa. Eli se nyt sitten vähän tietysti tätä monikäyttöisyyttä myöskin haukkaa, että sitten ei pysty takapenkillä istumaan kukaan silloin, kun kaadetaan se takapenkin selkänoja alas. Tämä on sitten enemmänkin ihan niin kuin 1 tai 2 hengen auto, jos nyt vähän jotain monikäyttöisempää tarkoitusta tälle autolle on, niin ehkä se Max-versio, muistaakseni siinä löytyy sitten se 2 osassa kaadettava takapenkki, niin siinä on vähän sitäkin puolta sitten enemmän. No sitten tähän ajettavuuteen, niin tää on nyt ehkä sellaista tyypillistä B-segmentin tai pikkuautoluokan ajettavuutta, että etupäässä toi MacPherson jousitus toimii hyvin, mutta sitten tuolla takana on tämmönen halvoille autoille tyypillisempi vääntövarsijousitus. Laitetaan se tähän, kun selvitän mikä se on, mutta tommonen hyvin matala palkki, jolla saadaan sitten halpa ja tilaa säästävä rakenne. Ja tällainen siis samanlainen on siinä meidän Seat Miissäkin ja se on hyvin samantuntunen. Vähän semmonen pompukas toi takapää, et ei se samalla lailla nieleskele noita isompia patteja tiessä kuin sitten taas vähän kehittyneemmät monivarsituennat. Jos vaikka siihen Renault 5 vertaa, kyllähän tää niinku takapään jousituksessa kyllä jää aika paljon jälkeen. Eikä tää ole tietysti tarkoitettukaan sellaiseen dynaamiseen ajoon, että tää on semmonen tosi tavallinen auto. Mutta siihen käyttöön niinku ihan hyvä. Ei täällä niinku mitään sellaista hälyttävää ole. No yksi hälyttävä on se, että tämä aurinkovisiiri ei pysy ihan tuolla ylhäällä. Tosi hälyttävä. Ja melko tollaiset 8-bittiset nämä äänetkin näissä kaikissa hälytyksissä. Että aika askeettista siinäkin kohtaa. Ohjaus nyt ei ole mitenkään suuntaan eikä toiseen. Ihan hyvän tuntunen. Tietysti tämä ohjauspyörä on tosi pieni, mikä sitten ehkä vähän aluksi teki sellaista mikroautomaista fiilistä, mutta ei tässä kyllä muuten ole mitään kovin tiukkaa ajettavuutta, että varmasti miellyttää monia tämmönen tasapaksu, mitään sanomaton, mutta myöskin yllättämätön käyttäytyminen aika lailla kaikissa olosuhteissa. Ja kuitenkin siellä pienemmällä tielläkin, niin ei sielläkään niinku tullut mitenkään turvaton olo, vaikka nyt vähän dynaamisemminkin siellä ajoi hetken matkaa. Niin. Mutta ei tää semmonen auto ole, joka nyt mitenkään yllyttäisi hurjastelemaan, että Tää on semmonen kulkuväline, kehonsiirtoväline. Eikä voi myöskään mitenkään silleen älyttömän pehmeäksi sanoa tai miellyttäväksi tätä alusta. Että tässä semmoista ehkä pientä pintakovuutta on havaittavissa, että perussuoritusta. Tuohon suorituskykypuoleen tai ajettavuuteen, niin siihen tietysti olennaisesti liittyy tuo kiihtyvyys ja tehot. Ja tässä ei ole mitenkään valtavasti tätä tehoa paperilla, eikä vääntöäkään. Täällä oli siis 113 hevosvoimaa ja 120 newtonmetriä. Vääntökin vaikuttaa tosi ohuelta tuossa paperilla, mutta ei tässä niinku ajon puolesta niin ole mitään ongelmaa. Että ihan yhtä terhaka kuin kaikki muutkin sähköautot. Että oikein hyvin kiihtyy. 10,4 oli toi kiihtyvyys 0-100. Sikäli niinku ei mitään ongelmaa. Sitten mennään näihin sähköauto-ominaisuuksiin ja siellä on kyllä nyt jääty aika pahasti, voisi sanoa, jälkeen nyt kilpailijoista. Ehkä nyt se päällimmäisenä on toi pikalatausteho, eli speksien mukaan täällä sanotaan, että maksimipikalatausteho 100 kilowattia. Ja mä oon nyt torstaina kävin ajelemassa vähän pidemmän lenkin ja siinä sitten tuli 3 latausta siinä päivän aikana tai illan aikana. Ja ensimmäinen oli ihan sellainen lyhyt lataus. Mä en muista nyt mitä se maksimiteho on. Ei se tainnut olla nyt kuin 40 kilowattia siinäkään. Enkä saanut käyrää talteen silloin. Sitten toinen lataus oli 40 kilowattia oli se maksimiteho. Ja varmasti oli akku lämmin, koska oli ajettu siinä kohti jo 160 kilometriä tai melkein 200 kilometriä. Mutta silti se oli ihan vaakasuora se latauskäyrä ja sekin vähän niin kuin vaikutti oudolle, että se latauskäyrä on niin tasainen. Sinänsä hyvä asia, että se on tasainen. On helppo ennustaa sitten, mitä se
lataus kestää. Ja sitten kolmas lataus oli 60 kilowattia maksimiteho. Ja edelleen tosi tasainen. No mä en silloin enää kovin pitkälti ottanut sitä latausta. Eli ei päästä niinku lähellekään nyt niitä tehoja, mitä esitteessä luvataan. Ja toi on kyllä nyt niinku aika huono juttu, että noin kauas jäädään. Ymmärtäisin kyllä, jos se vaan käy piikkaamassa vaikka 90, niin se nyt voisi laskea jo onnistuneeksi. Mutta nyt oli 15 astetta lämmintä, akku oli ajettu, oli ladattu ennenkin saman päivänä muutama tunti aikaisemmin, niin ei voi olla siitä kiinni, etteikö akku olisi riittävän lämmin. Nyt on joku muu ongelma tässä. Ei sekään nyt vielä paha ole se, vaikka siinä 40 kilowattillakin lataa, niin koska akku on aika pieni, niin kyllähän se kuitenkin täyttyy sitten reilussa puolessa tunnissa taas riittävästi seuraavaa etappia varten. Mutta nyt se ongelma olikin sitten siinä pikalatauspistoolin lukituksessa ja sehän nyt sitten alkoi jumittelee ihan huolella ja meinasi itku tulla melkein siellä yöllä, kun sitten ei kahva irronnutkaan autosta, mutta mennään katsoa, miten se meni. No niin, nyt ollaan Citroen EC3 kanssa täällä Vierumäen Neste M uusiutuvan latauksella ja lataus ei lähtenyt käyntiin. 2 kertaa yritin, tulee vaan tällaista. Ja nyt sitten kaapelikin on jumittanut autoa kiinni. Laitetaan vielä kerran ovet lukkoon ja auki. Ei, se on edelleen vaan jumissa. Kyllä on niinku tänään. Mistähän täältä löytyisi nyt sitten se avauspaini. Ihan täällä olisi käynyt joku ennenkin availemassa. Nyt en pysty kuvaa niin paljon. Täytyy alkaa etsiä ohjekirjaa tai jotain, millä mä saan ton kaapelin irti. Sivuleikkurit, saha. Onneksi mulla on tää peräkontis sirkkeli mukana. Niin sain maahantuojalta sellaisen vinkin, että pistäpä avainvirta lukkoon ja käännä virrat päälle, niin sitten vasta aukesi. Sitten lähti tää lukitus pois ja sain vihdoinkin kaapelin irti. Nyt jostain syystä Neste-lataus ei toimi ja mulla on 20 kilsaa rangea jäljellä ja olen siis Vierumäellä, eli seuraavat laturit on tuossa Heinolassa, niin tästähän voi tulla jännittävä matka vielä. Mutta onneksi on kuulemma joku tiepalvelu sitten olemassa. Nyt ajellaan kyllä vanhaa tietä. Koitetaan pihistellä akkua, että päästä sinne Sittarin latureille sitten. Et kyllä tavallaan niin kuin jostain on valmis maksaakin vaikka toimintavarmuudesta. Mä oon kyllä pikkusen niin kuin yllättynyt, että tää eurooppalainen halpisversio on niin kuin, tässä on näin paljon ongelmia. Lataa onnettomasti, sitten vielä jumittaa latauskaapeli, no niinhän siinä oli siinä kiinalaisessa jakissakin, mutta sieltä onneksi löytyi vaieri, joka jäi sitten käteen. Se sieltä latasi vähän paremmin kuin tämä. No niin, nyt päästiin onnellisesti tänne Heinolan ABC:n pihaa. Täällä on onneksi pitkä rivi latureita. Ja 11 kilsaa on vielä, ettei tässä kulunut kuin semmonen, olisiko 7 kilsaa rangea, kun tuli vanhaa tietä. Että ihan hyvin päästiin. Mutta nyt tietysti vähän jännittää, että miten täällä käy, toimiiko lataus ja jumittaako pistooli. No sehän lähti lataamaan. Hyvä. Ei jääty tähänkään vielä yöksi. No niin, nyt on 7-8 minuuttia tässä oltu ja 20 pinnaa on nyt latausta, niin eikä tää riitä, niin päästä perille. Ja 60 kilowattia on nyt ollut teho. Eli on se nyt 20 kilowattia noussut siitä edellisestä, mutta edelleen ollaan kaukana huipputehosta. Liian kaukana. Ja taas sama ongelma. Kaapeli jää kiinni. On tää nyt nyt me onneksi tiedetään tää konsti. Ei, nyt se ei lähde auki täältä. Oi jumala. Violettia. Ei. Ja taas varmaan sit soitetaan maahantuojille. Moikka. Moi. Nyt sain ladattua, mutta nyt kaapeli ei lähde enää irti tuolla avainkikallakaan. Tää lukee sammuta moottori tai irrota latauskaapeli. Nyt on taas maahantuojan edustajan kanssa tässä 11:15 kello on
illalla ja yritetty saada kaapelia irti, mutta ei nyt nämä kikat loppuu jo kesken. Nyt ei pala valo, mutta ei irtoa kaapeli. Täytyy sanoa, että tämä on ihan niin kuin ehdottomasti paskin latauskokemus ikinä. Millään sähköautolla. Tosi ihan kiva olla nukkumassa, mutta täällä sitä odotellaan Heinolan ABC:llä, että saataisiin kaapeli irti autosta. Mutta sen takia meikäläinen näitä autoikkoja ajaa, että teidän ei tarvisi. No niin, nyt se lähti. Nyt se lähti ja tää onnistui sitten vasta kun mä soitin tonne ABC-palvelunumeroon ja siellä sitten oli hyvä neuvoja ja se opasti, se teki ensin itse kaikki jutut mitä se voi tehdä ja sitten se vielä etti foorumilta vinkkejä ja sitten semmoisen vinkillä se lähti, että nosta kunnolla kaapelia ylöspäin samalla ja sit renkkaa ovia lukkoja auki. Sillä se lähti. Eli se vapautus, lukitus, ripstaaki siellä oli niin kuormittunut sen kaapelin painosta, että se ei niinku päässyt vetäytyä takaisin. En ole kyllä missään muussa autossa törmännyt tällaiseen ongelmaan. Onko se vapaututapin solenoidi tai moottori, mikä se on, onko se niin heikko, että se ei jaksa vetää sitä auki? No, mutta tässä nyt sitten muutama vinkki teille, jotka olette tällaisen Citroen EC3 hankkinut, että jos jumittaa joskus kaapeli kiinni, niin sitä kannattaa kokeilla aikaa. No tietysti sitä on nyt kaikissa autoissa, ovet kiinni ja sitten auki, ovet lukkoja auki. Toinen, virrat päälle virta-avaimesta. Ja kolmas, nostat reilusti kaapelia ylöspäin ja sitä kahvaa ja sitten samaan aikaan ovia lukkoja auki. Niin näillä pitäisi lähteä. Mutta tämä on kyllä, valitettavasti tämä on nyt kokemus tähän mennessä. Meikäläisen, onko tässä nyt 4 vai 5 vuotta ajeltu sähköauto, niin tämä on kyllä ihan ehdottomasti huonoin. Et ei niitä nyt ihan joka vuosi saatu näitä huonoja kokemuksia sähköautoillakaan. No jotain hyvääkin tässä, että joudutaan lähelle puolta yötä latailemaan tätä autoa, niin päästään nyt kokeilemaan nämä valot myöskin. Ja nyt on tällaista iltahämärää, ettei nyt varsinaisesti pimeätä vielä, mutta aika hyvälle vaikuttaa kyllä valot. Nyt on lyhyet, pitkät. No ei tossa ole hirveästi eroa, mutta lyhyet valot on siis aika hyvä. Tasainen toi valojakauma, ei kovin terävä rajainen, mutta myöskin pitkät niin hyvin tolleen sulautuu tuohon lähivalojen kuvioon mukaan. Ei nyt tietysti paljon ole sitä eroa siinä, mutta vähän kuitenkin. Eli tämmöistä pikkuhaastetta oli nyt sen latauspistoolin irrotuksen kanssa ja ilmeisesti nyt sitten se johtui siitä, että kaapeli painaa niin paljon ja solenoidi ei jaksa vetää sitä lukitustappia irti, että sit pitää keventää sitä kahvaa. En ole missään muussa autossa tällaista havainnut. MEB-alustaisissa autossa oli päinvastoin, että se ei lukittunut siinä alussa, että se ei jaksanut työntää sitä tappia sinne riittävällä voimalla, mutta tässä tuntuu, että on päinvastoin. Jaksaa vetää ulos sitä tappia sit, kun lukitus aukeaa. Toivottavasti näille asioille voidaan jotain tehdä. Maahantuoja on ilmeisesti lähettänyt tiedot valmistajalle tehtaalle ja myös näistä latauskäyristä. Et toivottavasti niihin tulisi joku korjaus. Vaikka tämä nyt ei ole mikään matka-autoksi suunniteltukaan, kyllä siinä kuitenkin on tavallaan lupaus petetty, koska ei päästä lähellekään niitä speksejä, mitä esitteissä on luvattu. Mutta kotilataus onnistuu ihan ok, sen kanssa ei ollut mitään ongelmaa. Kahvat irtoilee kivuttomasti, 11 kilowattia kotilatausteho tässäkin, niin aina myös halvimmassa versiossa. Kotilataushan tämä on se vahvuus näissä sähköautoissa muutenkin. Että sikäli tämä auto nyt ei ole niin kuin tarkoitettukaan matkantekoon, että tämä on parhaimmillaan varmaan just silloin, kun sä ajat jonkun työmatkan 50 kilometriä suuntaansa tai 100 kilometriä päivässä, 150 kilometriä päivässä, niin silloin tämä on todella hyvä. Sä lataat kotona ja aina on akku täynnä. Mutta sitten tuohon kulutuspuoleen, niin tässähän ei ole kulutusmittaria, mikä nyt tällaiselle autotestaajalle niin olisi aika oleellinen tieto. Täällä on toi toimintamatkamittari taas, mikä käyttäjälle on ehkä se tärkeämpi. Mutta tosi nyt hankala arvioida sitä kulutusta, että nyt mä otin kuvat, kun lähdin ajamaan mökiltä kotiin päin ja sitten kuva tietyssä prosentissa ja
kun oli moottoritie ajettu, niin siitä nyt voi sitten arvioida, kun laskee ton akun kapasiteetin kautta sitten kulutusta. Eli ei tämä nyt mitenkään kovin pihille vaikuta, ja spekseissäkin VLTP-kulutus on 16,5 kilowattituntia sataselle, ja akun koko 44 kilowattituntia. Nyt ei kerrota, että onko se brutto vai netto, mutta vaikka se olisi nyt se nettokin, mä en millään pääse siihen VLTP-toimintamatkaan, jos lasketaan 44 jaettuna 16,5, niin siitä tuli 266, eikä yli 300, niin kuin esitteessä taas lukee. Tässä on vähän tällaista outoa ristiriitaisuutta, että en tiedä mihin tässä nyt sit pitäisi luottaa, ja kun ei voi niinku oikein omiin havaintoihinkaan hirveästi luottaa, mutta kyllä se 200 kilometriä tälle on aika optimistinen. Moottoritienopeuksissa ei ainakaan pääse, mutta niin kuin maantienopeuksissa sitten tietysti varmasti se meneekin helposti. Mutta vähän semmoista sähköauto-ominaisuudet ei nyt ole kyllä ihan luokkansa muiden kilpailijoiden tasolla, että nyt annetaan vähän liikaa tasotusta tässä kohdassa. Mutta tietysti sitten, kun puhutaan siitä hinnasta, tämä U-versio on se 23 390. Tämä on nyt toistaiseksi Suomen halvin. Sieltä luultavasti PYDltä tulee joku vähän halvempi kohta, ja en ole vielä perehtynyt spekseihin, että mitkä ne on, mutta kyllä vähän nyt pitäisi Stellantiksen petrata, ja kuitenkaan tässä ei ole sitä akun esilämmitystä, ei ole yhden polkimen ajoa, ei ole V2L, ei ole tällaisia lisäherkkoja, mitä nyt sitten taas monessa muussa luokkansa kilpailijasta jo löytyy, niin nyt on kyllä pikkusen liikaa joudutaan antaa tasoitusta, tai sitten pitäisi toi hinta pudota ihan niin kuin useita tonneja. Mehän oltiin ostamassa juuri tätä kyseistä U-versiota rouvalle, mutta se kaatui sitten siihen, kun ei ollut penkin lämmityksiä. Ja me oltaisiin ostettu se auto niin kuin muuten sokkona, mutta kun ne penkin lämmittimet puuttu, niin se jäi sitten siihen. Ja täytyy sanoa, että oli kyllä suuri onni ja johdatus, että me ei ostettu sitä autoa, koska nyt tämän koeajon perusteella niin tämä ei sopisi tähän meidän käyttöön ollenkaan, koska just tarvitsisi päästä niin kuin toi Tampere, Vantaa, Heinolan välit ilman välilatausta. Nytkin kun tulin tuolta Heinolasta taas takaisin, niin jouduin sitten tuon loppumatkan ajaa 80 tietä, että varmasti riitti akku. Että kyllä se moottoritie sitten sen verran haukkaa akkua, että ei nyt kyllä ihan optimatti tämä sähköauto ominaisuuksilta. Auto-ominaisuudet on siis ihan ok, ja jos ei tarvitse pikalatausta, niin kyllä tämä silloin pärjäilee ihan hyvin, mutta jos on vähänkin pidempää reissua luvassa, niin nyt tämän hetkisen kokemuksen perusteella niin ei voi kyllä semmoiseen käyttöön tätä suositella. Mutta sitten taas kun mä mietin, kelle tämä sopisi, niin tämä sopisi esimerkiksi mun appiukolle tosi hyvin. Hänen elinpiirinsä on noin 100 kilometrin säteellä, ja nyt se pisin reissu sitten olisi tonne meidän mökille ja sielläkin saisi ladattua, niin se kyllä riittäisi niinku ihan mainiosti. Tai siis ei joku 60 kilometriä, pääsisi kyllä takaskin vielä sillä samalla akulla. Et se on niinku käyttötarkoituksesta kiinni, ja kyllä mä uskon, että Stellantis hoitaa tämän latauspuolen ja pistoolilukitukset kuntoon, että niistäkään tämä homma ei sitten jää kiinni. En oikeastaan ole niinkään järkyttynyt tästä askeettisuudesta. Mun mielestä tämä on varmasti monelle hyvä asia, tämä yksinkertaisuus ja askeettisuus, tässä käyttöliittymän puuttuminen, radion puuttuminen voi tietysti olla sitten esimerkiksi sille appiukolle voisi olla aika suuri kynnyskysymys, jos se pitäisi puhelin aina liittää, niin se voisi olla ylivoimaisen vaikeaa. Et nuorille tämä on varmasti ihan käypä peli, että jos ei se ympäristö on nyt niin kovin kaukana. Ja ei se nyt se pikalatauskaan niin kuin ollut mitenkään mahdottoman pitkä se pikalatausaika, vaikka se teho olikin huono, koska on pieni akku, niin se latausaikakin sitten pysyy kohtuullisen. Et siinä 3 vartissa, niin siinä sitten latautuu taas riittäväksi seuraavalle legille. Että ei se nyt ihan katastrofi kuitenkaan ole, mutta kuitenkin harmittavan kauas jäädään nyt siitä luvatusta. Tämä oli nyt meikäläisen kokemukset tästä autosta. Käy kommentoimassa, miltä sun silmään vaikuttaa ja kuulostaa EC3, Suomen halvin sähköauto. Käy tykkäämässä videosta, ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin käy tilaamassa kanava ja palataan sitten seuraavalla sähköautovideolla. Ja harkitse myös Bö Plus-jäsenyyttä, niin näet nämä videot sitten ensimmäisten joukossa. Nyt mä menen hakemaan liiteristä evästä. Böi böi!